Jahas, Juhisresin karakella on jälleen kerran monen monta projektia levällään. Mä ajattelin tänne kakkoskanavalle pyöräyttää tämmösen videon, eli se on ihan hauska välillä tallentaa tänne YouTubenkin ihmeelliseen maailmaan, että mitä kaikkea on aina silloin tällöin niinku tavallaan työn alla. Eli ihan kaikkihan ei tietenkään videoille tai sitten tuonne Instagraminkaan ihmeellisen maailmaan näy, koska täällä taustalla tulee tehtyä aika paljon kaikkea silloin pikkuhiljaa, että pystyy sitten tekemään niitä projekteja tonne pääkanavallekin. No ihan ensimmäisenä tässä on toi isän saapin puskuri, eli siinä on turporemontti kesken, mutta siinä tuli vähän mutkia matkaa, mä en uskalla spoilaa sen enempää, koska joka tapauksessa siitä on tulossa tässä varmaan muutaman viikon sisään viimeistään tuonne pääkanavallekin vähän videoa, missä selviää, että mikä se homman nimi sitten olikaan. Eli joka tapauksessa toi auto, se alkoi vuotaa paljon öljyä ja sitten selvisi, että vanha turpoahdin, niin se on väliä. Onneksi se huomattiin nyt tässä vaiheessa, niin se ei kerennyt hajoamaan, koska jos turpo olisi mennyt rikki ja paukauttanut väliäähyttimen ja letkujen kautta koneeseen kaikki hilppeet, niin siellä olisi voinut olla koneremppa tiedossa, mutta se on nyt ajoissa onneksi kerätty purkamaan, eli moottori tip-top kunnossa. Tässä pöydällä muuten niin kauhea tämmönen niin kuin sekasotku, totta kai, koska mulla on ollut vähän kaiken näköistä tässä nyt kesken. Tässä on moottori, mikä on tullut Masaihin, eli tää on sitä Mankista. Tässä on semmoinen ongelma, että tosiaan sisko oli jäänyt Mankilla ja siitä oli silloin noin ketjut lentänyt, kun takakeskiö meni rikki, se takakeskiö itse asiassa tossa. Niin täällä on tää lohko rikki ja mä ajattelin, että no Masai on tarkoitus laittaa huhtikuussa myyntiin ja myyntikuntoa ajatellen, niin täytyy totta kai laittaa moottori, koska siinä ei tällä hetkellä ole konetta. Mä ajattelin, että mä tilaan uuden moottorin, mutta jos mä katsoin mitä ne maksaa, mä ajattelin, että juu, ei ehkä jos tän pystyisi korjaamaan. Niin aika moni oli mulle Instagramissa vinkannut, että hei Juhis, että tiesitkö, että tän pelkän palasen pystyy vaihtamaan ja nyt mä oon sen tilannut. Se oli 29€ ja vajaa parikymppiä on sitten magneeto ulosvetäjä, eli tän pystyy aika edullisesti korjaamaan. Moottori pyörii ihan täydellisesti, siinä on hyvät puristukset, vaihteisto toimii, eli toi on lähinnä vaan tommoset vähän niinku kosmeettista haittaa, että siinä on toi ulomainen lohkonpalanen haljalla, eli se vaan ei pidä niinku öljyä toisin sanoen sisällä. Eli tää tulee Masaihin kiinni. Masaista tulee sinne pääkanavalle vähintään se yksi video, missä se laitetaan tip-top myyntikuntoon, ja se on tosiaan tulossa sitten huutokauppaan tuossa huhtikuun puolella toivottavasti. Täältä jos lähdetään tämmönen lyhyt kierros, että mitä tapahtuu, mennään varovasti tästä saabin alta. Noista mankeista ja peveteistä, tai siis mankista ja peveteistä, niitä on harmillisesti vasta yhdet kappaleet, tai no, itse asiassa ei kerrota siitä sen enempää. Mutta tosiaan toi tuli laitettua kondikseen, siinä on tosiaan 25 kone, tälle ei enää tieliikenteessä ajella, niin toi on hyvä semmoisen stuntti hassuttelukäyttöä, voi käydä vähän polttamassa kumia, vähän kikkaaleen sun muuta. Se on aika komea toi plus 10 swingi. Ja tätä on paljon kyselty, että koska manki tulee myyntiin, niin mankia ei myydä ikinä. Tää on yksi niistä moposta, mitä ei myydä. Ja samoin kuin PV, kumpikaan näistä ei ole myynnissä mistään rahasta. No, joka tapauksessa ymmärrätte pointin, nää ei ole tullut myyntiin. Kotarit, ne on käyty pesemässä justiinsa tuossa pihalla pari päivää sitten, koska ajokausi tuli avattua. Ja nyt ne on ollut siellä vähän kuivumassa ja täytyy käydä vähän liittimeä läpi, koska nämä on aika huonosti alun perin niin kuin suojattu kosteudelta varmaan ihan säästösyistäkin. Niin kattokaa, tässä ei ole niin kuin minkäännäköistä suojaa, niin siinä täytyy jotain silikoonia tai muuta keksiä, että ei sitten sadekelillä ajaessa mene vettä sinne ja mene koko pyörä sekaisin. Paljon kysellään, että koska tulee mummopoon uudet teipit. Ne on tällä hetkellä vielä suunnittelussa, mutta se kaveri, joka niitä nyt suunnittelee, on tällä hetkellä suorittamassa asepalvelusta, niin siinä on semmoinen pieni viive. Mutta toivottavasti ennen kuin tuo mopokausi tai supermotokausi todenteolla alkaa, niin toivottavasti sitä ennen mä saisin uudet teivit paikalle. Sitten jos lähdetään eteenpäin, niin tässä löytyy tämä upea kaksipuolikas Kawasaki. Se on ihan viimeisimpien ajojen jäljiltä, eli mä kävin tuossa, oliko se nyt viime viikolla, jäärataa vähän kokeilemassa. Se oli ihan hauskaa viimeistä kertaa tälle kaudelle, mutta alkaa olemaan niin kauhean lämmintä, aurinko paistaa piljettömältä taivaalta. Eli toi ajokausi niin kuin jäällä alkaa olemaan pikkuhiljaa ohitte. Kawasaki odottelee parempia päiviä, mä en tee siihen nyt todennäköisesti hetkeen mitään. Täytyisi jossain välissä, kun jaksaa ja huvittaa, niin vaihtaa siihen sitten kesärenkaat alle, vaihtaa sinne kesäsuutin kaasariin. Ilmansuodatin täytyisi putsata, öljyt ehkä vaihtaa ja sitä rataa, mutta se nyt antaa olla siinä. Hyvää pyörää, ehjää pyörää, ei kannata alkaa huvikseen purkamaan. Täältä löytyykin husseja, jota on tosi paljon kyselty, eli joulukuussa mä tein tuonne pääkanavassa semmoisen joulukalenterisarjan. Ja siinä tosiaan oliko se 23. luukku, eli tosi viimeinen jakso, niin käsitteli tätä husseja. Ja silloin mä yritin saada tästä tämän staattorin, tai siis ei staattorin, kun staattorin tuossa magneeton yritin saada irti, mutta se ulosvetäjä, mikä mulla oli, se tulisi tähän ympärille. Se oli niin huonolaatuinen, että siitä valitettavasti hajosi kierteet, ja en ole tähänkään päivään mennessä vielä muistanut tilata uutta. Itse asiassa se vanha rikkinäinen tuli tuossa työpöydällä tänään mua vastaan, ja mä kattelin, että ei vitsi, että pitäisikö laittaa viimein kuntoon, ja ajattelin nyt sitten kokeilla. Mä sain siitä sen vanhan niin kuin kierteen pois, eli toisin sanoen lyhensin sitä ulosvetäjää, mutta sitten se uusi kierre, mikä siellä pohjalla oli, niin sekin sitten petti. Eli tarvisi jostain paljon paremman ulosvetimen, koska näissä husseissa on semmoinen tyyppivika, että tämän kiilan kanssa voi tulla ongelmia. Magneeton kiila, eli käytännössä joka vedolla tai joka polkaisulla voi magneetto pyöriä eri aikaan kuin sitten taas tämä kampi
akseli, ja sen takia ajoitus voi olla pielessä, eli kipinä tulee, kun sitä testaa, mutta se kipinä ei tule oikeaan aikaan silloin, kun siellä on se polttoaine sylinterissä. Mutta sanotaan nyt näyttää, että Husson on tämmöinen vähän ikuisuusprojekti, eli odottelemassa parempia päiviä, mä vaan en tiedä yhtään, koska ne paremmat päivät tulee. Ei ole mitään hengenhätää tämän projektin suhteen. Meidän idea olisi nyt saada ensin toi Masai ja sen jälkeen sitten Detsi myyntikuntoon ja myyntiin sitä kautta maailmalle. Saa vähän kalustoa liikkeelle ja sen jälkeen voi sitten katsella Husseja vähän lisempää. Mutta mä en jaksa uskoa, että siinä kovin iso vika on, mutta toivotaan, että ei jouduta alkaa konetta sitä availemaan. Amika on kyselty jonkin verran. Tosiaan tää on pikkuserkun Amika ja mä oottelen tällä hetkellä sitä, että pikkuserkku pääsisi joskus viikonloppuna mun kanssa tätä tekemään, että ei vitti muuten jatkaa. Mutta moottorihan sinne käytännössä vaihettiin, heitettiin se paikalleenkin tuossa loppuvuodesta. Mutta se ei ole muuten oikein edennyt, eli siellä on tuommoinen 110 automaattikone ja siihen täytyy tehdä kaikki sähköt sun muut uusiksi, niin se odottelee myös parempia päiviä. Täältä löytyy tämä aivan upea 125 minimönkkäri. Tässä itse asiassa ei ole mitään vikaa, tämä on ihan täysin ajokunnossa, mutta alkaa noissa ladittelukelit tuossa pihalta loppuun, niin ei vitti sladitellakaan enää ja hyvin toimii ja sitä rataa on komea lisävalo, vähän ehkä yveri. Tässä on sitten tämä Yamaha DT, mikä on ollut tavallaan semmoinen pieni murheenkryyni siinä mielessä, että se on vähän jäänyt tämä projekti odottelemaan myös niitä parempia päiviä, mutta nyt ne paremmat päivät on tiedossa, eli Detsi alkaa olla viimeisiä silauksia vaille valmiina. Mä en halua tätä talvella vielä myydä, ihan vaan johtuen siitä syystä, että mä haluaisin käydä itse ajamassa tälle tekemässä pari videoa, että saa sitten testattu, että kaikki varmasti toimii. Moottorihan siihen tuli rempattu vuoden päivät sitten, ja kaikkea muuta on tullut tehtyä. Mä tilasin siihen vielä viimeiset osat, eli uuden ryyppysysteemin sinne tarvii, eli se ryyppy, niin kun luisti, niin se oli hukassa ja ryypyn kansi on hukassa, eli tässä ei ole nyt ryyppyä. Sitten mä oottelen, että mä saisin tähän seisontajalan jostakin, sitä mulla ei tähän valitettavasti ole, ja penkki pitäisi päällystää uudestaan, ja katsoa, että ottaako tuosta mittarista mitään selkoa, koska Detseissä on vähän tyyppivika, että toi mittari saattaa seota, ja tässä tapauksessa se ei ole kauhean hyvä hapes. Kilometri lukema on noin 10 000 kilsaa, mutta kun toi mittari ei välttämättä toimi kaikissa olosuhteissa, että siinä ei näy ihan kaikki nämä niin kun arvot ja pikselit sun muut, että voi olla, että tähän tulee sigma siihen tilalle. Mutta joka tapauksessa Detsi sekä Masai olisi tulossa huutokauppaan nyt toivottavasti huhtikuun aikana. Mä toivon, että mä pääsen näistä viimein eroon. Eli totta kai niin kuin hyvät mopot myyntiin, mutta kun se fakta on se, että jos mä laittaisin nämä vaikka toriin tai nettimotoon, niin valitettavasti siellä on paljon renkaanpotkijoita ja mulla ei päivässä riitä tunnit vastailla ihan jokaiselle. Eli kun laittaa huutokauppaan ihan rehdisti vaan kertoo täydellisesti sen, mikä se mopon kunto on, liittää siihen video ja myydään eniten tarjoavalle, niin sitä kautta saadaan mopot nopealla kaupalla uuteen onnelliseen kotiin ja sitä kautta kaikki voittaa. Joku saa hyvän mopon, mä saan vähän rahaa ja pääsen moposta eroon, niin on hallissa vähän lisää tilaa. Eli Detsi ja Masai on tulossa myyntiin. Se ei ollut tämän videon idea. Tämän videon idea ei ollut mainostaa pelkästään näitä myyntimopoja, mutta ohi mennä se täytyy mainostaa, että semmoinen keissi on tulossa. Lyökää ihmeessä tämäkin kanava tilaukseen, jos tämmöistä selittelyvideota aina joskus ja jouluna kiinnostelee. Eli tämä on ihan hauska välillä selitellä kaiken näköistä, ja toi on muuten itse asiassa kaverin separi tuossa taustalla, ei ole mun mopo. Mulla ei ole enää muuta kerrottavaa teille tältä erää, eli palataan asiaan ja hei, Detsistä ja Masaista toivottavasti pääkanavalle video lähiviikkoina, kun saa nämä viimeisen päälle myyntikondikseen ja sitten huutokauppa alkaa. Ajette, mä otan sitä innolla.